että tota niin, niin mä olisin siinä ihan koreissakin. Tarpeis nauraa ensi-ilta. Miten joku voi antaa koiralle näin tyhmän nimen kuin ensi-ilta? Mä oon, joo, se on mun kasvatti. Mä ite on keksinyt. Ihan ite on keksinyt. Sä näet, se on mun mielestä siinä on tosi hyvä. Niin kuin kaikki, jotka sen on niin kuin kuullut sen koko pentujen nimet, niin niin kuin, että en mä halua mennä aakkosissa. Sitäpä, että sehän on niin looginen. Niin, että mun. Kato nyt toi seuraa tuot liikkeen jo. Joo, ei oo tullut. Heiluutaan. Heitään kaikki typerät storit sinne. Sä tuon heivotin sumuu tässä. Kato tätä ruutusia. Niin, joo. Hyvä kuva täällä toisen reunan. Kenna tai jotain memmeä. Se on niin hyvää. Voi pippi, mikä kontakti. Ja nyt ei ole puremista. Missä tuomari on? Ysi. Joo. Se on hyvä, että noin numerot sä voit sanoa, niin mä en sit kuvaa sitä, niin ne tulee tänne. Hieno. Se kaivaa jo kymppiä ja se ei kato. Tämä piti ihan taitava. On. Täti rauhassa sen on. Onko sitten luokse? Eikos? Seisoo. Mikä se tämänkin järjestää? Kymppi. Vaikka se tuli hyvä. Kyllä näillä pisteillä jo ykkönen tulee. Nyt on tennispallo ja nami. Tämä on ehkä joku valohomma tää sumu tässä. Kai. Hieno. Mitä se on tuo? Ysin. On se heipillä jo pari. Pääsen tappamaan. Vitsi, se on pätevää. Jes, kyllä. Ja sit on enää hyppy. Eikö kaukot? Kaukot. Mä oon hyperventiloin tässä. Sä voit selostaa nyt.
Se on kymppi. Yes! Sen pitäisi olla kyllä.